iltapäivää, hyvä yleisö, ja tervetuloa tänne Helsingin tutkijakollegiumin kympin sarjaan. Tämä on toinen keskiviikkoilta, ja aiheideana tosiaan on, että kirjailijat ja tutkijat kohtaavat ja keskustelevat kiinnostavista aiheista. Idean äiti on täällä Noora Hämäläinen, joka on tämän kiinnostavan konseptin tähän rakentanut. Ja homma toimii niin, että meillä on tosiaan kaksi hyvin mielenkiintoista puhujaa, tulkitsijaa, ajattelijaa, kirjailija ja tutkija, kirjailija Monika Fagerholm, joka on yksi Pohjoismaiden tunnetuimpia kirjailijoita, ja monet varmasti tuntevat hänen teoksiaan, Ihanat naiset, Rannalla diiva, ja niin edespäin ja niin poispäin. Hän sai myöskin kirjallisuuden valtiopalkinnon vuonna 2013, olemme kovin otettuja siitä, että olemme täällä. Kanssamme keskustelemassa kulutuksesta ja esineistä. Ja sitten meidän toisena puhujana on tutkija Turo Kimmo, professori Tampereen yliopistosta, sosiologian professori Turo Kimmo Lehtonen, joka on, liikkuu sulavasti sosiologian ja filosofian maastoissa ja on tutkinut materiaalista kulttuuria ja kulutusta eri näkökulmasta, viimeksi taisi on niin vakuutuksista projekti. Ja tosiaan ensimmäisenä puhuu sitten Monika Fagerholm noin puoli tuntia, ja sitten mä päästän lavalle Turo Kimmo Lehtosen, ja sitten on meillä vielä aikaa reilusti keskustelulle, että oikein paljon lämpimästi tervetuloa. Joo, hei. Minä aion nyt puhua suomen kieltä, vaikka olen ruotsin kieli on äidinkieleni ja asun Tenuvassa ja puhun aika harvoin suomen kieltä nykyään, mutta on aina hauskaa yrittää. Tämän otsakkeen alla niin ajattelin nyt lähinnä käyttää puheenvuoroani niin puhuakseni romaanistani Ihanat naiset rannalla, Underbara kvinnor vid vatten, joka oli ensimmäinen romaani, niin se sijoittuu 60-luvun alkuun. Ja nimenomaan synti ja esineet ovat kyllä keskiössä myöskin, kun pohdin näitä asioita silloin, kun mä tein tätä romaania. Sitten on aika kauan aikaa, 94 se ilmestyi. Ja kerron siitä vähän lähemmin myöhemmin. Mutta mä aloitan kumminkin lukemalla pikkupätkän kirjasta. Mä luen sen på svenska, ruotsiksi. Toivottavasti ymmärrätte jotain. Teen näin. Siis kirja kertoo muutamasta perheestä tämmöisessä niin sanotussa tavallisessa kesäparatiisissa 60-luvun alussa. Tähän kesäparatiisiin saapuu vuonna 1962 perhe Amerikasta. Perhettä kutsutaan kirjassa enkelin perheeksi. He tuovat jollain tavalla uuden elämän, uuden ajatusmaailman tähän kesäparatiisiin. Fru Engel kommer gående över gården till vita villan med decilitermått i handen. Det är ett Musse Pigg decilitermått och det är plast. Det är alldeles i slutet av sommaren och Marilyn Monroe har dött för 2 veckor sedan. Och fru Engel kommer in i vita villans kök och säger att hon tänkte baka en kaka. Men hon har glömt att köpa mjöl och Johanssonskans vägrar köpa 1 kilo åt henne från butiksbotten. För att det är så tungt att bära och just den här dagen har Maje Johansson lovat både Maggie och Erkki Johansson att de ska få följa med och det blir tungt att ro. Och fru Engel står mitt på det mörkblå köksgolvet och säger allt det där. Och sen tystnar hon och låter sina fingrar flackra meningsfullt i luften en stund så att Isabella utan ord förstår att det är Maj Johanssons munveder som härmas. Och hon säger själv att nu har hon mjöl alltid, men 1 deciliter räcker inte för en kaka.
Då ber fru Engel på ett sätt som Thomas bara sett sin mor Isabella sjöjungfru le någon gång när de talar om sjöjungfrurna och det glada livet och svarar alldeles riktigt. Och jag antar att jag skulle ha kunnat be Gabbe hämta också, men nu är det så att jag aldrig bakar kakor. Och om jag bakar kakor så använder jag mix. Och hennes händer vispar i luften som en vispel. Och så skrattar hon igen och kommer fram och sätter sig vid bordet och säger att hon heter Rosa. Och om jag bryter på amerikanska så beror det på att vi våras kom över efter 3 år i Washington D.C. Marilyn Monroe är död, har du hört. Marilyn Monroe skrattar Isabella ett brunetternas hjärtlösa skratt. Marilyn Monroe skrattar Rosa Engel ett brunetternas hjärtlösa skratt. När vi är tillsammans är vi nästan som Elizabeth Taylor och Jacqueline Kennedy. I 2 timmar är vi tillsammans. Innan fru Engel lämnar Vita Villa säger hon: du måste komma upp till oss och se hur vi har det, Isabella, en över dagen. Och ännu när hon står i dörren, jag kommer att tänka på en sak. Vilken tur att ni finns. Jag trodde inte att jag skulle överleva i det här sommarparadiset. Vilken tur, säger Rosa Engel när hon lämnar Vita Villa, att det här trots allt är ett sommarparadis med civiliserade människor i. Rosa Engel lämnar Musse Pigg deciliter måttet kvar på bordet. Thomas bara stirrar. Han vill ta det och lägga undan det och gömma det och spara det. Efter att Rosa Engel varit i Vita Villan känner Thomas att han blivit berörd av något större och vackrare. Någonting bortom. No niin, se on siitä. Kirja kertoo siis kesäparaatista. Päähenkilö on Thomas, tämmöinen poika, josta, joka oli myöskin tässä kappaleessa. Ja hänen silmin nähdään nyt koko tämä kesäparatiisin maailma, joka siis tämän enkelin perheen mukana tarinassa, niin kaikki tulee muuttumaan. Toisaalta tämä muutos on myöskin jo havaittavissa ympäri olevassa maailmassa, yhteiskunnassa, jopa itse kesäparatiisissa, ilman että enkeliperhe olisi tullut sinne. Kesäparatiisi mielletään usein, tai miellettiin sinä aikana usein tämmöiseksi ajattomaksi ja luokattomaksi paikaksi. Enkelin perhe tuovat ajan kesäparatiisi. 60-luvun alun. Tämä oli äärimmäisen tärkeä mulle, miten mä sijoitin, tai se on oikeastaan koko tarinan idea. Tuo sen ajan kesäparatiisin, tuo myös sen mukaan luo siitä, että havaitaan eroja ihmisten välillä. Etenkin luokkaeroja. Ajallisesti siis sijoitin silloin, kun mä kirjoitin tätä romaani hyvin tietoisesti, koska mä halusin just kirjoittaa tästä ajasta, joka on juuri ennen aika monia yhteiskuntaa ja maailmaa mullistavia asioita. Ja se, mitä tapahtui 60-luvulla, jos ajatellaan politiikka, ajatellaan myöskin, että silloin syntyy tämä meidän kulutusyhteys. Syntyy myös tavallaan uudenlainen maailman katsomus. Se, mitä tapahtui, oli hiukan myöhemmin. Nämä vuodet tässä kirjassa on 62-63, menee vuoteen 65 suunnilleen. Hiukan sen jälkeen tulee informaatiovallankumous. Tulee telkkari jokaisen olohuoneeseen. Eli maailma tulee jokaiseen perheeseen aivan eri tavalla kuin aikaisemmin. Kirja kertoo myös, tai päähenkilö kirjassa on 2 naista. Kuulitte täällä, tämä on Bella ja Rosa. Nämä on tämmöisiä
50-60-luvun alun perheen emäntiä. Hieman niin kuin myöskin kuulette, hyvännäköisiä glamuröisiä sillä tavalla, mutta ei, mutta hyvin perheeseen sidottuja. He eivät ole opiskelleet yliopistossa. He ovat niin kuin, he ovat vaan kauniita. Heillä on vaan kauniita vaatteita. He ovat tämmöisiä cocktail-kotirouja. Mutta romaani sijoittuu, tätä ajattelin myöskin aika paljon, oli se, että just muutama vuosi sen jälkeen tulee iso naisliike. Ja mitä iso naisliike sitten teki, niin ne heitti just tällaiset cocktail-kotirouvat pois tietoisuudesta. Nämä naiset, jotka tavallaan oli ja ilmaisi itseään esille, tai sanotaan näin, rekvisiitan kautta, eli pukeutumisen kautta, eli musiikin kautta, eli meikin kautta, niin just nämä naiset heitettiin ulos tietoisuudesta. Nämä tullut takaisin kyllä viime aikoina, mutta naisliike ei tämä naisliike ei ole tietää. Myöskin sen takia, koska mä oon feministinen, niin mä haluaisin kertoa näistä naisista, koska mun käsityksen mukaan Bellan ja Roosan kaltaiset naiset, joilla ei ole omaa kieltä oikeastaan, he elävät banaalissa, he elävät esineiden keskellä. Ne eivät ole olleet siihen aikaan mun käsityksen mukaan koskaan saaneet olla päähenkilöitä vakavassa romaanissa. Koska näihin naisiin liitetään, ei vaan naisliikkeen silloin puolesta, mutta myös kaikkien ihmisten puolesta niin paljon sitä, että se on vaan tätä pintaa, se on vaan tätä glamouria, se on vaan tätä ilmitähtielämää. Mä halusin mun kirjassa nostaa nämä naiset keskiöön ja kertoa heidän tarinansa heidän omilla ehdoillaan. Ja kuten sanoin, tämä aika, niin kuin me sanotaan, mä menin just siihen takaisin, koska niin kuin, mitä myöskin on tapahtumassa, että tämä suuri muutos maailmassa, maailma on tulossa meille, on jo aistittavissa. Tämä tietenkin myöskin, niin kuin, sehän johtuu myöskin siitä, että sota on ollut ja kaikilla on ollut aika huonosti 50-luvulla, yhtäkkiä tulee niin kuin tämmöinen, että ihmisillä on yhtäkkiä aika vähän niin kuin rahaa, ja sitten tulee just Amerikasta ja tulee niin kuin tämä kulutus lifestyle, niin, ja tähän pystyy ihmiset osallistumaan. Myöskin Bella ja Roosa, myöskin nämä perheet tavallaan elävät tietämättä tässä uudistuksessa. Roosa, ja se mikä toinen asia, kun mä aloin, ja toinen mikä oli hyvin, no mitä mä sanoisin sen, joo, siis ilmapiiri on optimistinen, katsotaan tulevaisuuteen. Vuonna 69 mennään kuuhun, mutta jo 61, 62, 63 tätä storia niin kuin kuuhun meneminen, joka on myöskin metaforinen story, eli up in the air ja kaikki on mahdollista, niin on jo alullaan. Ja myöskin, eli vallitsee myöskin tämmöinen suuri, mitä sanotaan, restlessness, eli mikä on restlessness? Mikä on se, että on rauhattomuus? Just rauhattomuus siinä. Ja tämä tarttuu myöskin Roosaan Bellaan. Eli kun kaikki ovat menossa lentoon, niin me jäädään tähän. Me jäädään tähän. Ja mihin me jäädään? Se oli, palaan siihen.
mun, kun mä haluan, miksi mä halusin kirjoittaa tästä? Mä halusin kirjoittaa siitä myös sen takia, että silloin kun mä 94 tai 90-luvun alussa, kun mä rupesin tekemään tätä romaaniaskeista 3 vuotta tehdä, niin halusin kirjoittaa toisenlaisesta 60-luvusta. Halusin kirjoittaa siitä 60-luvusta, joka ei ollut meidän kaikkien tietoisuudessa. Tämä korostui siinä aikana hyvin paljon enemmän kuin nyt. Elikkä se poliittinen se liike, 60-lukulaisuus, oli tavallaan jättänyt peittoon tämä toinen 60-lukulaisuus. Kuitenkin se on äärimmäisen mielenkiintoinen. Ja sitä mä halusin niin kuin sekoittaa niin kuin tässä romaanissa. Romaani on, jos katsotaan taas tätä kulutuksen näkökohtaa, niin nämä ihmiset tässä elävät unelmissa. He elävät unelmissa, niin kuin tavaroiden unelmissa. He elävät jonkinlaisessa kaipauksessa. Se on se tila. Kaipaus saa juuri tänä aikana konkreettiset muodot esineiden muodossa, eli kulutustavarat. Sen takia tämä enkelin perhe, joka tulee romaanissa, niin ne edustaa just sitä. Ne tulee tämmöisessä Chevrolet-Chevellissä, heillä on kaikki uudet kapineet. Ja Bella ja Tuomaksella ja tällä perheellä, niin ne niin Tuomas ilmaisee sen tässä kappaleessa, jota luin. Hän tuntee, että jokin hieno tai jokin, no me sanotaan hieno, on koska. Niin. Tämä kuva esineistä. Niin, että esineeseen tai niin tämmöiseen tavaraan sisältyy olennaisena osana, tai jopa niin, että se olennaisin osa tavarasta on se kaipaus, koska meillä ei usilla ei ole näitä tavaroita, niin se on se niin ilmapiiri, jossa elämme, ja tämä on se kulutus. Yhteiskunnan tai kulutusmaailma syntyy. Eli mä kutsun sitä, kun mä kirjoitin tätä romania, ja mä kutsun sitä Age of Innocence, eli viattomuuden ajaksi. Ja tämä viattomuus tietenkin hajoaa, ja mielenkiintoista on se, että kaikki hajoaa, perheet hajoaa, kesäparatiisi hajoaa. Kun tulee se uusi. Eli me tehtäessä ajatella, että mun mielestä se on sitten huono asia, että kaikki muuttuu, koska kaiken pitää muuttua. Kun rupesin tekemään tätä romaania, mä oon itse syntynyt 61, eli mulla ei ole itse muistoja tästä ajasta, tai mun voisi olla vauvamuistoja, mutta mun yksi lähtökohta oli, että mä en halua haastatella ihmisiä. Mä en halua niinku tätä henkilökohtaista pointtia, koska 60-luku oli silloin ja vieläkin ainakin silloin hirveän vahva, niinku, ihmisillä oli hirveän vahva emotionaalinen niinku, ote siihen, että heti kun menin kysymään, että miten tapahtuu 60-luvulla, kun sai kaikki nämä storit ja sai myös kaikki nämä niinku, siis äänensävyt, äänenpainot ja niin. Ja mä ymmärsin, että mä haluan niinku, tavallaan itse keksiä itse tavallaan, keksiä sen maailman, tai miten on samplata sen maailman tähän kirjaan. Ja aineiston kerron tähän, koska vähän oli äärimmäisen mielenkiintoinen just nimenomaan esineiden kannalta. Tuomas näkee, hän näkee, hän on lapsi, hän ei selitä, hän kokee niin kuin näin, niin kuin Gusse Pimpidesille tämä otti, että hän kokee niin kuin kaikki silmien ja kaikki on hänen mielestään aika kaunista. Ja mä halusin niin kuin myöskin sen, ei pelkästään esineiden juhlaa, mutta myöskin näkemisen. Haikkauksen näkemisessä.
No niin, mutta mä menin sitten kirjastoon ja mä ajattelin, että mä luen tällaisia artikkeleita tästä. Siis mä olin yliopiston kirjastossa vielä siellä kesä. Ja mä en oikein tiennyt, mitä aineista mä hain, mutta mä ajattelin, koska mä nyt pitää nyt lukea jotain tutkimuksia tästä ajasta. Eikä löytynyt, kaikki oli äärimmässä, niin kuin mä sanoin, että se ei ole sitä, mä haluan analyysiä, mä haluan niin katsoa, mä haluan itse olla tuomassa, katsoa. Ja mä huomasin, koska mä menin aika paljon intuitioon mukaan, ensin luin sanomalehtiä, mutta yhtäkkiä niin huomasin, että koko mun aika meni tämmöiseen huonojen lehtien lukemiseen. Naisten lehdet, Life International. Ja myöskin ei itse lukemiseen, mutta selailuun. Mainoksia, tätä on hirveä mainoksia. Ja yhtäkkiä, ja katsoin, ja keräsin jotain niin tämmöisiä artikkeleista jotain ääniä, tai jotain, joku sanoi jotain, siis ihanat naiset rannalta, tämä titteli tulee olesta erästä Life Internationalin myöskin jutusta, ja kun Wonderful Women by the Water, jossa oli filmilehtiä edessä. T.S. Eliotin mukaan. Siellä sitten, ja mulla on myöskin T.S. Eliot mukana. Se on myöskin, löysin erittäin paljon T.S. Eliotia juuri tästä ajasta. No niin. Mutta tämä oli hirveän mielenkiintoista, koska niin kun mä huomasin, että tai niin kuin mä sain niin kuin intuitiivisesti tällaisen maailman. Maailma on näinä vuosina sininen. Onni on se, että mennään mahoni veneellä tässä sinisessä kohti jotain saarta. Onni on tietenkin myös tupakan polttaa aika paljon. Kaikki polttaa tupakkaa. Eli naiset polttaa ilmeisesti. Mutta se ei ole ollut se mielenkiintoinen juttu. Se oli se, että mikä on väri, mikä on ääni, mikä on, millä tavalla kerromme tarinoita näiden niin esineiden tai näiden tavaroiden ympärillä. Ja tämä on hirveän selkeää, koska mä sitten rupesin myöskin, sitten kun tämä yhteiskunta muuttui 60-luvun 65-66 on selvä tämmöinen niin kuin, mikä on divide nähtävissä. Silloin värit muuttuu. Silloin myöskin ei enää olla missään veneessä. Ollaan ilmassa. Kaiken aika tukala. Me tiedetään jo tulista. Ne tulee menemään muodosti. Eli unelmat ovat kuolleet ennen kuin edes päästiin kuuhun. Tämä on hirveän mielenkiintoista. No niin, mutta se on eli näistä sitten tavallaan niin kuin sommittelin tämmöisen tarinan. Ja kun tässä on aika paljon näitä referenssejä niin kuin aikaa, niin minulla on äärimmäisen tärkeää se, että nämä ovat aikareferenssejä. Nämä on olennaista osaa tarinaa. Eli nyt mä yritän itse analysoida, mutta jos nyt mielletään, että tämä on tämä niin kuin taas otsake tässä, niin tavallaan muutama huomio nyt lopuksi tässä, että miten esineet ja intohimo ja halu niin kuin tavallaan, ja mitä ne ilmaisevat tässä kirjassa, niin muutama huomio siitä. Eli mä sanoin jo, että niinku tää niinku tavallaan niinku sen kaiken perusta niinku sen näkemisen esineen, siis mä voin sanoa, että tää on esineiden juhla, mutta se on esineiden kaipuun juhlaa, niin kuin sanoin. Eli esine on aina enempi kuin esine, se on unelma esineestä. Ja se on tietenkin kaiken kulutuksen perusta, mutta nämä ihmiset ei vielä kuluta. Ne uneksi. Okei. Okay.
Se nyt on yksi kortti. Oli esineiden, tavaroiden, kieli ja suhteutettuna näihin naisiin, Bellaan ja Roosaan. Kerro siitä just, että heillä niin lähtökohta siihen, että nämä on päähenkilöitä, mutta heillä ei omaa kieltä ilmaisemaan omia ajatuksiaan, omaa niin kuin kaipausta. Heillä ei ole analyyttisiä tämmöisiä, mikä on välineitä analysoida omaa tavallaan, mitä se on asemaa naisina yhteiskunnassa tämmöistä. He eivät lue kulttuurilehtiä ja niin edelleen. Mutta kumminkin he elävät siinä kaipauksessa, siinä, mikä se on, liikkeessä. On oltava jokin muu. Minä haluan, että minä voisin päästä tai mennä itse itsenäni johonkin muuhun. No niin. Nämä naiset, Bella on tämmöinen, hänestä ei tiedetä paljon, hän on mennyt 17-vuotiaana naimisaan, hän on ollut, mikä on, mermaid, hän on ollut venennehtona, linnanmäessä. Ja sieltä kai, jos hän meidän säännöt poiminut. Hän on ihan onnellinen avioliitto. Mutta kun Bella, kun Roosa saapuu, niin kun tää menee hänen miehensä tietenkin ehdolla, kuuntelevat jatsia, elävät niin kuin tämmöisessä aika modernissa pikkuperheessä ja paljon rahaa sillä tavalla. Mutta kuka Bella on, ei oikeastaan ole koskaan mielenkiintoista. Tulee Roosa, kuten kuuntelimme täällä. Roosa on aluksi, tavallaan voidaan ajatella sitä, että hänellä on se yliote, koska hän tulee paremmat, hän on naimisissa tämän Gabriel-enkelin kanssa. Gabriel-enkeli on bisnesmies, hän ovat asuneet Washington DC:ssä. He tulevat tässä Chevrolet Chevellessä autossa, se ihan todellisesti on kävinnut siitä. Ja tulevat kesäparatiisi. Bella on ollut, mutta Bella on myöskin koti. Äiti, kuten ja hän on ollut, mikä se on, matkaväliemä. Elikkä ei lentoemäntä, mutta niinku semmonen, mikä on, joka niinku on lentokentällä, mutta semmonen emäntä. Mikä on Martti? Sano. Kenttäemäntä. No niin. Elikkä hän ei ole koskaan päässyt lentoon ihan konkreettisesti. Nämä naiset ovat hyvin, niin kuin mä sanoin jo, hyvin pinnallisia. Heille merkitsee paljon vaatteet, heille merkitsee paljon huono musiikki. He lukevat naisten lehtiä, kuten kuulimme. He eivät samaistu Marilyn Monroeen, koska heillä on ruskea tuka. Tälle voi nauraa. Ja se on myöskin tarkoitus, että sille voi nauraa jollakin. Mutta Tuomas, tämä poika, katselee ja ihailee, koska se on myöskin kaunis. Mutta nämä naiset, kun myös nämä naiset puhuvat, kun he puhuvat toistensa kanssa, niin tämä tuli, niin kun ihmiset, kun luki tämän kirjan ja tuli arvostelu, niin ne sanoivat, että eihän tämä ole luonnollinen dialogi. Se on tarkoitus. Nämä puhuu tavallaan tämmöistä hyvin, mäkin koodikieltä. Elikkä kun he puhuu jostain Marilyn Monroesta, kuten kuulimme, he ilmaisevat jostain hyvin tärkeää itsestään. Elikkä Marilyn Monroe on se kuollut blondiini. Marilyn Monroe on myöskin klassinen uhri. He sanovat toisille, elikkä kun he kuuntelevat, että mä en ole se uhri, mä haluan olla se. Se on se asian ydin, mutta he voivat ilmaista sitä. Ja jos ymmärrätte, tällä tavalla he käyttävät sitä musiikkia, mitä he kuuntelevat, kun he meikkaavat. Siis ne
koska nämä on molemmat kauniita, hyvin paljon niin meikkiä ja sillä tavalla kuluu. Mutta niin tavallaan kun he meikkaavat toisiaan, niin he yrittävät tämän kautta tavallaan saada sille oman itsensä siinä toisessa, koska he muistuttavat toisiaan hyvin paljon. Eli mä sanon lopuksi nyt, että mun, mä voidaan sitten, kun tulee kysymyksiä, eli yksi aspekti tässä esineiden tulevien kulutustavaroiden kielestä on Vela ja Ruotsan suhteen se, että tämä kieli on heille vapauden kieli. Mä lopetan tähän, koska nyt on mennyt näin, aika on mennyt tällä tavalla, mutta voidaan sitten ryhmästi palata keskustelusta. Sosiologiassa on, voisi sanoa, että se on kolme peruskysymystä, mutta aina kysytään ilmeisesti. Ihmisten sosiologit aina tiedä, että ne kysytään, mutta mun mielestä ne aina oikeastaan on kolme kysymystä, voidaan kysyä. Ensimmäinen on, miten me olemme yhdessä? Mikä meitä tuo yhteen? Mikä meitä yhdistää? Toinen kysymys on meidän kääntöpuoli. Mikä meitä erottaa? Miten me erotutaan toisistaan? Mitä me suljetaan pois siitä, kun me ollaan yhdessä? Ja kolmas kysymys on näille, se on sukua näille, mutta se ottaa ajallisen ulottuvuuden. Se kolmas kysymys, mitä kysytään, on, mitä sosiologi kysyy. Keitä me olemme nyt? Mä en kysy näitä kysymyksiä tässä nyt suhteessa kuluttamiseen, kulutusyhteiskunta ja tavaroihin. Mutta mä lähden kanssa liikkeelle 60-luvusta. Ei ole suunniteltu tätä, mutta tämä on. Eli mä näen tällaista kirjasta liikkeelle kuin Jostein Reikin kirja Tavarat. Se on Le Chose, ranskaksi se voisi olla asiat esine, mutta mä olen ottanut tähän yhteyteen kirjoittaneet nimen, sanon, että se on Tavarat. Tämä kirja kertoo, se on siis sanotaan Reikin ensimmäinen romaani, ja se kertoo saranavaiheesta länsimaisessa sivilisaatiossa. Se on, kertoo kahdesta nuoresta ihmisestä, ne on Jérôme ja Sylvie, jotka, Jérôme ja Sylvie, jotka on silloin parikymppisiä. Ne on ensimmäistä sukupolvea, joka on kuuluu sellaisen porukkaan, että kulutusyhteiskunta on oikeastaan tarjolla kaikille. Myös sellaisille ihmisille, joilla ei ole mitään vaurasta taustaa, vaan jotka on niin tavallaan vaatimattomista oloista. Ja nämä nuoret ihmiset kuuluu tähän porukkaan. Ne on jättänyt opintonsa kesken ja työskentelee markkinatutkimuksessa, mikä sopii siihen kirjan teemaan. Ja se, mistä niiden päivä täyttyy, mistä se kirja täyttyy, on kuvauksia siitä, että miten ne haaveilee tavaroista. Ne haaveilee elämäntavasta, ne haaveilee vauraudesta, ne haaveilee englantilaisesta villasta, siitä tehdyistä vaatteista. Ne haaveilee kauniista nojatuoleista, ne haaveilee hienoista aterioista. Ja niillä ei oikeastaan mihinkään tähän varaa. Kiertelee kirpputoreja katsomassa diplomaattien vanhoja vaatteita, joita ne sitten ostaa, jos on mahdollista. Ne syö nopeita aterioita ja ei olekaan onnellisia. Itse asiassa kirjan keskeinen teema on onni. Se on sillä tavalla kirjoitettu, että se on poikkeuksellinen kuvaus. Tavallaan kun lukee romaaneja, tässä romaanissa kerrotaan intensiivisesti tavaroista, kerrotaan intensiivisesti niistä sohvista, kerrotaan intensiivisesti kirjoista, äänilevyistä ja musiikista. Siinä ei kerrota kovinkaan intensiivisesti suoraan oikeastaan kenestäkään ihmisestä. Siinä mainitaan nimellä vain nämä kaksi ihmistä, Jérôme ja Sylvie. Niillä on ystäväjoukko, mutta niitä kuvataan vain ystäväjoukkona. Välillä tulee riitoja ystävien kesken, mutta siinä ei koskaan sanota sen kummempaa. Perheistä, niiden taustasta mainitaan, että sellaiset on. Ei kerrota, että toivoako nämä nuoret ihmiset, jos kritselee lapsi. Se kuvaus menee kaikki tavaroiden kautta. Ja se kuvauksessa keskeistä on tosiaan onni. Ja toinen keskeinen asia siinä on vapaus. Ajatus vapaudesta. Siis tulee monella tavalla se vapaus. Yksi on se, että se ihaltava elämäntapa, jota ne ihailee, se on ilmeisesti se on rikkaiden ihmisten vapaata elämää. Sitä, että voi kuluttaa paljon ilman, että päätte olla sitä huolissa, että paljonko rahaa menee. Se on sellaista vapautta.
se on toiseksi on vapautta puutteesta, se on oikeastaan sama asia toinen puoli. Tämä sukupolvi on vapaa sellaisesta niin kuin välittömästä liukkuudesta. Sellaisesta, että saadaanko me oikeasti ruokaa huomisiksi. Itse asiassa ne ei ole rikkaita, ne on köyhiä, mutta niillä on tämä vapaus. Mutta kolmas vapauden teema, mikä siinä on, että mitä ne kaipaa, on vapautuneisuus. Se, mitä niillä ei ole suhteessa tavaramaailmaan, mitä on niiden huoneen lehtien ihmisille, joita nekin lukee, on se, että ne voisi niin kuin vapaasti elää sen tavaramaailman kanssa vapautuneesti, olla kotonaan luksuksessa. Olla kotonaan kaikessa siinä, mitä on tarjolla, mitä on kuvissa. Kaikki se hienot englantilaiset villavaatteet, että voisi vapautuneesti elää sitä elämää. Tämä on niiden halu. Mutta se vapaus on tärkeämpää kuin erityiset tavarat. Se on silläkin tavalla tärkeää, että ne ei sitoudu mihinkään erityisen työhön mielellään. Ne tekee mieluummin keikkoja. Ja tavallaan se kirja, jos sinne jokin juoni niin kuin haluaa sitä löytää, se onkin juonet on monella tapaa, niin se on se, että lopulta ne ryhtyy porvarillisiksi ihmisissä, jotka menee vakituiseen työpaikkaan. Mä luen siitä kirjasta päättää. Heidän maailmassaan oli melkein sääntönä, halutaan aina enemmän kuin mitä saattoi hankkia. He eivät tätä olleet säätäneet. Kysymys oli sivilisaation laista, asioiden tilasta, jolle tavanomaisimmat ilmaisut olivat mainonta ylipäänsä, aikakauslehdistö, somistus, kadun näyttämö ja jopa tietyssä mielessä kaikki se, mitä yleensä nimetään kulttuurituotannoksi. Niinpä he olivat väärässä tuntiessa kunniansa toisinaan loukata. Nuo pienet itsekidutukset, hieman epävarmasti jonkin asian hinnan kysyminen, endiminen, tinkimisen yrittäminen, näyteikkunoiden katseleminen syrjäsilmällä ilman uskallusta käydä sisään, pikkumainen himoitseminen, osaltaan pyörittivät kauppaa. He olivat ylpeitä, kun olivat saaneet jotain halvalla tai ilmaiseksi. Melkein ilmaiseksi. Vielä ylpeämpiä he olivat maksettuaan hyvin paljon. Mutta liikaa maksamisen ilo maksaa aina hieman liikaa. Ostettuaan vielä kalliimmalla, yhtäkkiä keskustelematta melkein ostamisesta päivyksissä. Jotain, mikä ei voinut olla kuin kaikkein kauneinta. Ainoa kaunis, täydellinen. Näillä häpeillä ja ylpeyksillä oli sama tehtävä. Kantoivat samoja pettymyksiä äkäisyyden aiheita. Ja he ymmärsivät, koska kaikki heidän ympärillään antoi syytä ymmärtää, ja koska tätä ymmärrystä tungettiin heidän päihinsä päivät pitkät iskulauseilla, seinämainoksilla, neonvaloilla, loistavilla näyteikkunoilla, he ymmärsivät, että he olivat hieman alempiarvoisia. Aina aavistuksen hieman liian alhaalla. Ja kuitenkaan he eivät olleet kaikkein huono-osaisimpia, kaukana siitä. Tämä kirja on sillä lailla hauska, että se on julkaistu 15-20 vuotta ennen kuin sosiaalitutkijat tekevät kulutustutkimusta. Ja voisi sanoa, että siinä on kuitenkin esitetty aika tarkasti ne ilmiöt, joita sitten kulutussosiologia myöhemmin rupeaa tutkimaan. Siinä on tavallaan tematisoitu ne olennaiset asiat, joita sitten yhteiskuntatieteilijät pitää kuluttamisen kannalta tärkeänä. Tämä on viisi asiaa, josta oikeastaan ensimmäinen on se, mikä se ei ole kunnolla teematisoitu, vaikka mä ajattelen, että kaikki on. Mutta se tulee edellisessä esityksessä, nimittäin sukupuolittuneisuus. Kulutuksen sukupuolittuneisuus, siinä on itse asiassa yllättävää se, että tämä pariskunta, niitä ei erotella sen suhteen. Ja voisi itse asiassa ajatella, että se on ensimmäinen sukupolvi, jossa mies, tavallaan niin kuin massan mies, voi haaveilla kuluttamisesta. Jos ajatellaan esimerkiksi Emil Zolan kirjaa Naisten paratiisi, 1800-luvun loppupuolelta, niin se on nimenomaan naisten paratiisi, joka on se haaveiden unen näköinen. Mutta nyt meillä on parikymppisiä miehiä, jotka oneksuu sen puolisosta kanssa sitä kuluttamisesta. Mutta tämä ei kai vahvasti esillä teidänkin. Toinen asia, mikä siinä kirjassa on vahvasti kuitenkin on, niin on se, että kuluttamisen maailma tulee joukkoviestimien kautta. Se on median välitteistä, se on mainontaa, se on lehtiä, se on elokuvia, se on kirjoja, kaunokirjallisia tuotteita. Kolmas asia, mistä kulutussosiologit sitten on puhunut paljon, on kyltymätön uutuuden himo. Maailma, joka on muodin maailma. Maailma, joka on sellainen, että esteettiset ja moraaliset arviot vanhenee nopeasti. Se, mikä on hyvää ja mikä on kaunista, se on vain pienen hetken kaunista. Sitten se on ohi. Sitten tulee uutta hyvää ja kaunista. Neljäs teema, joka siinä on tärkeä siinä kirjassa, joka tulee tuossa lainauksessa äsken, on vertailu. Tämä on tietysti sosiologian perusasia, mistä sosiologit puhuvat. Miten kuluttamiseen liittyy ihmisten vertailu? Tämä nuori pari niin jatkuvasti miettii sitä omaa asemansa maailmansa sen kautta, että mitä muilla on, mitä meillä on, mitä me haluttaisiin, että meillä on, missä me oltaisiin kotonamme, mitä me haluttaisiin, että me ollaan kotonamme, mutta me ei vielä olla. Se että käsitys, että miten sijoittaa itsensä yhteiskunnassa, se on keskeistä kuluttamisessa.
Mutta se menee kaiken lisäksi vielä kahteen suuntaan. Tämä on asia, joka meillä itsestään selvä. Siis jokainen meistä tietää, että kun me laitetaan jotain päälle, niin muut lukee, mitä meillä on tänään päällä. Kaikki, jos joku avaa suunsa ja puhuu, me tiedetään, miten se puhuu, niin me tiedetään sulle tämä tällainen sellainen koulutustausta. Kun ihminen kertoo siitä, että missä se asuu, me heti aletaan päätellä paljon muitakin sen asioista. Minkälaisella autolla se ajaa, mitä se syö, syökö lihaa kasvista. Me luetaan toisiamme. Ihan siis ilman, että sitä tulkitsemista tarvitsee miettiä, niin me tulkitaan toisiamme. Mutta siinä on sellainen, millä tavalla se on kaksisuuntainen asia, on, että se ei ainoastaan niin, että me jokainen meistä tulkitsee toisiamme. Vaan vielä niin kuin tällainen rastoinen sosiologi Bourdieu niin on kirjoittanut, niin on tällainen fraasi, joka on hyvä. Luokittelu luokittelee luokitsijaa. Eli että ei ainoastaan niin, että kun me keskustellaan, niin kuka keskustelee mun kanssa luokittelee mua, vaan myös luokittelemalla mut, tämä luokittelija luokitsee itsensä. Miten me luokitellaan toisiaan? Näin me luokitellaan myös itseään. Viides asia, mistä kulutussosiaali puhuu, on, joka tässä kirjassa on tärkeä, on siis tämä materiaalisuus. Se on sellainen, että itse asiassa sosiologialla kesti hirveän kauan huomata, että asiat oikeasti on ulottuvaisia, ne on pintoja, niiden kosketus tuntuu, ne päästää ääntä. Siis koko se tekstuuri, maailman tekstuuri, ja millä tavalla se on olennaista siinä, että miten me ollaan toistemme kanssa yhdessä. Että me ei olla vaan kuitenkaan symbolien kanssa toisten kanssa, vaan kulutus merkitsee. Tässä merkitsemisessä voi sanoa, että se merkitsee nimenomaan, se merkitsee sillä, kun leimataan, että se kun jättää jäljet. Että se merkitsee nimenomaan fyysisesti kanssa. Sellainen yleisopetus tästä kaikesta on yksi, mitä kulutussosiologiat voi ottaa, on sellainen yleisen puhetapaan kuluttamista. Niin kuin kun me arkisesti ajatellaan kuluttamista ja sen maailmaa tavaroita, me ollaan lämähdetty sellaisen jako, jossa lähdetään aina tarpeellisesta ja tarpeettomasta. Mutta kun huomataan, miten asiat merkitsee, miten me vertaillaan niillä, niin itse asiassa käy ilmi, että tavarat ei koskaan vain hyödyllisiä. Ei ole yhtään tavaraa, joka olisi vain hyödyllisiä. Koskaan, ollutkaan, missään. Ei ole sellaista, kun olisi niin kuin puhdas hyöty, puhdas tarve tai puhdas hyöty. No tämä ei tietysti, tämä ei sinänsä uusi asia. Jos minä sanon koskaan, niin sanon sitten koskaan, että tämä ei ole mikään 60-luvulta, vaan tämä on vanhempi. Että oikeasti on niin, että ihmisten oleminen materiaalisen ympäristön kanssa on aina välittynyt sellaisella tavalla, että asiat merkitsee meille enemmän kuin vain niiden joku erityinen käyttö. Jokainen käyttö merkitsee, että on jotenkin rikkaampi asia. Toinen asia, mikä sitten on olennaista, tässä jos tulee erityisesti materiaalisen kautta, niin itse asiassa ei ole niin, että me oltaisiin koskaan yksin maailmassa ilman tavaroita. Ei koskaan. Ei ole koskaan. Siis, jos ajatellaan mun sosiaalinen peruskysymys. Ihmiset ei koskaan ole maailmassa ilman tavaroita. No tietysti tavaran käsitteestä voi kinata, mutta jos me ajatellaan nyt saramia tai viidakkoa, niin ei sielläkään kukaan ilmaista saramia tai viidakkoa. Ja aina jos ollaan kahdestaan, niin aina jos ei puhutakaan, niin ehkä ajatellaan samalla kielellä. Jos ei ajatella samalla kielellä, ollaan kuitenkin yhteisessä tilassa, jossa ei suljeta jotain muita tilasta pois. Ihmiset on aina jotenkin tällainen niin kuin tavaroiden välittömästi yhdessä. Me ollaan tänään täällä, me ollaan yhdessä sillä tavalla, että toi seinä välittää meistä ulos kylmän sään. Fortum tai mikäli Vattenfall tuo meille sähköä, joka mahdollistaa sen, että tämä striimataan, se on lämmintä. No, se, että me ollaan yhdessä, niin siinä on niin monenlaisia välittäjiä, mutta kaikista niistä me ei ole kiinnostuneetkaan. No, tämä on olennainen asia, että kun me mietitään tavaroita, niin me ajatellaan, että ne ei ole koskaan vain tarpeellisia, ja myös, että meidän keskinäinen yhdessä on aina tavaroiden kanssa. Ja sillä tavalla tämä Perekin kirja, jossa kuvataan niin tarkkaan tavaroita, mutta ei tarkkaan ihmisiä, on itse asiassa tavattoman tarkka kuvaus kustannuksesta. Se on tavattoman tarkka kuvaus siitä, että miten silloin on eletty. Minkälaisia ihmiset on ollut, koska kuvataan niin tarkkaan niitä tavaroita, joista ne haaveksii, joiden kanssa ne oikeasti on. Niin se on tavallaan tehdään tarkasti se ihmisten kuvaus. Tässä on tietysti kuitenkin niin, että ei ole niin, että meidän tapa olla tavaroiden kanssa olisi pysynyt ihan vain samana. Vaan että on niin kuin historiallisesti erityisesti meidän tavarasuus. Ja tässä mielessä 60-luvulta taas on niin kiinnostavaa, että mitä silloin tapahtuu. Mutta mä sanon neljä sellaista asiaa, joiden suhteen meidän elämäntapa eroaa muista sivilisaatioista. Ensimmäinen on tavaroiden määrä. Ne on ihan valtavasti kamaa. Että vaikka kaikki muutkin olisivat olleet niin tavaroiden välittäneet, niin meillä sitä on enemmän. Meillä on enemmän tavaraa kuin kenelläkään koskaan. Tämä me jokainen todetaan, kun meillä on liian ahtaassa kodissa. Kaikki kodit on liian ahtaita.
niin siellä tuli tämä pomeranian joka on sotkunen ja siis ja itse asiassa on niin, että vaikka olisi mökki, niin mökikin varasto on todennäköisesti, siis puuvarastossa on kaikennäköistä muuta kamaa, joka ehkä joskus olisi vielä riippumista. Pintit ja kellarit, kaikki turpoaa. Jotenkin me ajatellaan, että me haaveillaan, niin tässä oli hienosti se, että haaveillaan niin kuluttamista, mutta sitten jotenkin se itse kuluttaminen tapahtuu vaivihkaa ja huomaa, että se materiaalisuus yllättää ja sitten sitä vaan niin kerätään. Ja on hirveästi kamaa. Siinä on siis taustalla, kohta sanon sitä, että miksi meillä on niin paljon syytä. Toinen asia on, että meillä erityiset tavarat on korvattavia enemmän kuin kenellekään muuta koskaan ennen. Eli että se, kun ne on teollisesti tuotettuja, niin meillä on ajatus, että jos on niin kuin sukat, niin niitä ei välttämättä tarvitse parsia. Mutta tämä suhde siihen sukkiin, jota ei välttämättä tarvitse parsia, niin se on yleistynyt. Että meillä on, niin kuin, että on ikävä, jos auto hajoaa, oikeasti tosi ikävä. Jos on ajaa auto, niin se hajoaa, kallis juttu. Mutta autojahan saa. Jos housut hajoaa, niin housuja saa. Kaikkea saa, kaikkea valmistetaan tosi paljon. Eli että vaikka olisi puutetta vauraudesta, jolla niitä hankkii, niin periaatteellinen ajatus siitä, että asiat ei ole ainutlaatuisia. Tämä on iso muutos. Että oikeasti ei ole niin, että tämä mekko on ainutlaatuinen mekko, vaan mekkoja saa, ole tämmöinen, niin se on halpa. Kolmas asia, jossa on ensimmäinen tämä määrä, toinen on niin tämä korvattavuus. Kolmas asia, joka on merkittävällä tavalla uutta, on kertakäyttöisyys. Eli nämä suhteet, että siis meillä niin kuin kahvikuppi on pahvinen lattimuki, joka otetaan kiireessä junaan, kun mennään Tampereelle. Tai jos meihin kaikki ruoat pakataan, ne on nimenomaan kertakäyttöisiä. Ja me ei edes tajuta, että on tavara, joka me kohdataan, kun siinä on se kelmo päällä, joka kimaltaa ja tekee siitä tuoreen olosen. Mutta että siis on tavallaan niin kuin tavarat, joiden olemassaolo tuskin huomaa, koska ne on niin kertakäyttöisiä. Ne on niin paljon tätä. Itse asiassa näiden kaikki kolmen kohdan niin keskeinen yhteyden nimittäin on muovi. Se, että meillä on niin kuin mahdollisuus saada elää muovin kanssa. Muovi on tullut ja muovi on halpaa. Ja sitä kautta nyt kaikki yhdistää öljy. Mutta ennen kuin mä puhun lisää öljystä, niin mä sanon vielä neljän asia, joka on meidän tavarasuhteelle erityisesti. Se on rahallinen vaihto. Se, että enemmän kanssa kuin millekään muulle sivilisaatiolle, niin me ajatellaan niin, että kaikkia voi vaihtaa rahassa. On tosi vähän asioita, joita ei periaatteellisesti voisi vaihtaa rahassa. Ei saisi kaupasta. Kaikki henkilökohtaisimmat asiat on ostettu kaupasta. Miksi ne muuttuu henkilökohtaisiksi, se on joku oma käyttö, mutta kaikki on niin vaihdettavissa. No, nämä teemat itse asiassa siinä Perekin kirjassa on, niin kuin, niin ne voi kaivaa siitä järjestelmää. Se, mitä siinä ei ole niin selvästi, vaikka se on tällainen niin kuin epokin saranakohta, on se, että kuinka monta mittakaavaa kuluttamiseen liittyy. Itse asiassa ei kulutussosiologialla. Tämä on sellaista, mitä ei kulutussosiologi niin kuin yleisesti puhu, mutta se on tärkeää. Voidaan sanoa, että itse asiassa just silloin 60-luvulla, niin silloin on ensimmäinen sukupolvi, niin kuin Jérôme ja Sylvie, on ensimmäisiä ihmisiä, jotka elää neoliittisen kauden jälkeen täysin. Täysin neoliittisen kauden ulkopuolista elämää. Neoliittinen kausi on se kausi, jolloin 5000 vuotta sitten on kesytetty isot eläimet ja on yritetty systemaattisen maanviljelyyn. Sen 5000 vuoden ajan niin yhteisössä sai tavallamasta, että 20 ihmistä, niin 19 niistä niin otsansa hiessä ahertaa pellolla tai niiden eläinten kanssa. Ja just saadaan ehkä perheelle ravintoa. Koko ajan on tiukkaa siitä, että saadaanko perheelle ravintoa. Ja useimmiten saadaan. Mutta nyt Jérôme ja Sylvie, niiden elämä on sitä, se on meidän elämä, jossa niistä 20 ihmisestä korkeintaan yksi viljelee maata. Ja kaikki muut voi suuntautua kuluttamiseen. Ja tämä on neoliittisen kauden jälkeistä elämää. Ja se on sellainen mittakaava, että ajatellaan aikoja, niin me voidaan ajatella, että 50-lukulaisuus, mun äidin nuoruus oli erilainen kuin 60-lukulaisuus, ja mun äidillä oli vaikeuksia 60-lukulla, koska se ei ymmärtänyt niitä. Voidaan ajatella, että muodit oli niin kuin 61-62 erilaisia. Voidaan mennä erilaisen mittakaaviin. Mutta on syytä muistaa, että on vielä isompia mittakaavia. Ja niin kuin tavallaan, että ja jos mietitään kuluttamista ja miten me ollaan yhdessä kuluttamisen kautta, niin jotenkin tajutaan, että me ollaan yhdessä monessa mittakaavassa, monessa ulottuvuudessa. Se on vaikea ajatus. Mutta minusta tuntuu, että jos mietitään kuluttamista, niin yhteiskunnasta on tärkeä ajatus. Mutta ne mittakaavat, niissä aika ja tila sekoittuu. Ja ei selvää, että millä tavalla ne on vaan ajallisia tai millä vaan tilallisia. Ja tämä on siis sellainen, mikä suomalainen tai kansainvälinen ympäristöliike on ymmärtänyt hyvin. Jos ajatellaan sitä, että meillä on 80-luvulta lähtien ollut suosittu pokkari kuluta harteen.
sen kultaharkinnan juttu oikeastaan on se, että ymmärtää, että mitä sä täällä ja nyt teet, on kytköksissä siihen, mitä Kiinassa tapahtuu, mitä Brasiliassa tapahtuu. Eli että meidän niin kuin paikalliset tekemiset, Pariisissa perekin ihmisten ostokset, niin ne on suhteessa siihen, mitä muuallakin tehdään. Ja taas on niin, että pitää muistaa, että nämä on niin kuin relevantteja kaikki mittakaa. Eli että on niin kuin, että pienen tytön hajukumi ja se, kun se niin kuin ehkä kaverin kanssa ihailee sitä, se on niin kuin oikea, se on oikeaa kuluttamista. Että me ei ymmärrä kulutuksen maailmaa, ellei me ole tästä hajukumia vakavasti. Mutta meidän pitää myös ottaa huomioon se, niin kuin tavallaan se hajukumin tuotanto-olo. Ja sitten kulkee nämä kaikki skaalat, ottaa, että miten me pystyttäisiin analysoimaan kuluttamista yhdessä olemista niin, että se kaikki olisi mukana, se on tärkeää. Ajallisen tilallisen sekoittumisen liittyy ehkä vielä geologinen asia. Se, että meidän aikakautta on ruvettu sanoa antroposeeniseksi. Ja se, että holoseenisen aikakauden jälkeen antroposeeninen aikakausi on sellainen aikakausi, jolloin ihmisen antroposvaikutus koko maapallon on niin suuri, että ihmisestä on tullut geologinen tekijä. Siis geologit puhuu koko pallon mittakaavan asioista. Ja nyt on niin, että oikeasti ihminen vaikutus ilmastoon on niin suuri, siis geologisen asian. Tämä on niin kuin se, mitä me tehdään. Tämä kytkeytyy kuluttamiseen. Ja se antroposeeninen kausi, se kytkeytyy kuluttamiseen nimenomaan niin kuin erilaisten tilallisten skaalautumisten kautta ja samalla ajallisten skaalautumisten kautta. Eli jos me puhutaan pyyhekumista, hajukumista, niin me tavallaan puhutaan myös antroposeenista. Ja se vaikeus on siinä, että näistä on vaikea puhua kerralla ja kulkee niitä matkoja. Tähän liittyy se, että tavarat on öljyisiä ja mineraalisia. Sanoin sitä muovista, mutta ylipäänsä taas kun ajatellaan 60-lukua, ajatellaan meidän kulutusyhteiskuntaa, kulutuskulttuuria nykyään, niin se pitää ymmärtää öljyn kulttuurissa, öljyn, ratkaisevat öljyn kulttuurissa. Öljy on nerokas aine. Siis se on erilaista energia-aineista se, että sitä on niin kuin helppo saada, varsinkin 100 vuotta sitten se oli helppo saada, nykyään vaikeampi, täytyy porata syvältä. Mutta suhteessa siihen niin kustannuksiin, että miten saadaan öljyä, niin siitä saadaan valtavia määriä. Se on tosi tehokas. Ydinvoimaa, tuulivoima, mikään ei voita siihen. Se on nerokas. Ja öljy on se, mikä pohjalla on tämä meidän niin kuin perekin tavaroiden kulttuuri, meidän kulttuuri. Kolmella tavalla. Kolme eri tapaa. Ensimmäinen on niin kuin tavallaan se niin kuin ilmeinen, joka on se, että tehtaat pyörii energiaa. Tai jos meillä on halpaa energiaa, niin sitten se hajukumi on helppo tehdä. Toinen on logistiikka. Se, että se on niin tehokas energia, että me saadaan, että oikeasti brasilialainen banaani tai kolumbialainen banaani ja brasilialainen liha on niin kuin, se on halpaa. Että keululainen liha on todennäköisesti kalliimpaa kuin brasilialainen liha. Ja se syy on se, että niin kuin se yksikköhinta sille lihakimpaleille on niin pieni, että kun me rahdataan valtava jättimäinen tankkeri täyteen lihaa ja kaikkea muuta, mitä nyt voidaan sinne rahdata, niin silloin se yksittäisen lihakimpaleen siirtäminen Brasiliasta Suomeen ei maksa paljon mitään. Ja se on taas öljyn ansio. Eli öljy on niin kuin tämä tehtäinen tuotantovoima, sitten se on logistiikka. Mutta sitten ehkä vielä kaikkein eniten, ja tämä tulee se, miltä 60-luku näytti, miltä se tuntui, miten sieltä alkoi leviä talaatit. Niin kysymys on siitä, että muovi on petrokemian teollisuuden keskeinen sivutuote. Se on halpaa. Suhteessa siihen energiajuttuun, niin muovi on, niin kuin, muovi on tosi helppo ja halpa tehdä. Ja tämä koko meidän maailma nykyään on hyvin muovinen. Ei ihan kai, tämä ei, mutta nämä on. Mutta jos mä ajattelen esimerkiksi mun oman pojan 9-vuotiaan niin reippaasti urheilevan ihmisen urheilua. Se pelaa näillä säällä, se pelaa jalkapalloa, poika. Se pelaa jalkapalloa kuplahallissa. Kupla on petrokemian teollisuuden sivutuote. Se pelaa tekonurmella, synteettisillä kengillä, synteettistä nahkaa, mitä hän tekee. Sitten sillä on pallo, joka on muovia, tai siis se on kai synteettistä. Ja sillä on tekninen kerrasto, 100% polyesteriä, sitten sillä on tätä sukat myös polyesteriä, ja sitten hieno, tosi hieno pelipaita, se on polyesteriä. Se on siis tavallaan niin kuin pieni poika on niin kuin petrokemian teollisuuden manni, niin ei tule ajatella. Mutta että siis tavallaan se niin kuin skaala siitä, niin kuin, että minkälainen kulutusyhteiskunta, minkälaiset asiat siinä on, se on olennaisesti öljyn yhteiskunta. Myös silloin, kun Helsingissä pelataan jalkapalloa. Samalla tavalla se on myös olennaisesti, ja tämä on asia, joka tulee, on enemmän vielä tulossa, se on mineraalinen yhteiskunta. Ja tämä oikeastaan tarkoittaa erityisesti sitä, että teillä kaikilla on kännykät. Ja kännyköiden keskeinen funktio, se mineraali, kun tulisi ajatella, että mineraalivettä ehkä, tai sitten outokumpuja, rautaruukkia, terästeollisuutta.
Mutta ehkä tässä yhteydessä ratkaisempaa, jos ajatellaan nykyistä kulutusyhteiskuntaa, ja niissä on menossa, on tietokoneet ja kännykät ja erilaiset patterit. Niiden avainkomponentit, avainasiat on harvinaisia metalleja, joita saadaan harvinaisista kaivoksista. Ja itse asiassa se, että me voidaan kommunikoida niin vapaasti keskenämme ja olla verkossa ja muuta, niin se on niin kuin hyvin mineraalinen asia tässä mielessä. Se on niin kuin välittömästi sidoksessa siihen, että meillä on niin kuin accessia ihmiskuntana kaivoksiin ja että me saadaan siitä kaivoksista kannan. Nämä on vielä sillä tavalla niin tärkeää niin pitää mielessä, että kun usein ajatellaan, että meidän kulutusyhteiskunta on jollain tavalla niin kuin tällaisen kuvaan, niin sitä ajatellaan, että ollaanko me etäännytty luonnosta. Mutta siinä on taas metafora, joka menee, se ei mene metsään, koska sitten niin mutta jonnekin se menee väärään. Jos me ollaan, nimittäin ajatellaan sitä, että mistä me saadaan ne mineraalit, mistä me saadaan öljy, niin se on se, että nimenomaan kollektiivisesti ihmiskunta yhdessä ollessa yhä tehokkaammin pystyy olemaan luonnossa kiinni, yhä syvemmin, yhä intensiivisemmin. Itse asiassa se, että Champions League-ottelu tai USA-vaalit näkyy meille, niin me nähdään yhä kauemmas satelliitti. Me ollaan yhä intensiivisemmin luonnollisten ilmiöiden kautta kietouduttuja. Ja se on se, mikä mahdollistaa meidän kulutuksen. Ei niin, että me oltaisiin jotenkin vielä, niin kuin, me ei olla etäällä luonnosta, vaan me ollaan paljon intensiivisemmin kuin koskaan. Isoissa ja pienissä asioissa. Noin urinaalit vessoissa, miestivessoissa ainakin, on nykyään, siellä monessa paikkaa näkee näitä, että vettä säästäviä nanoteknologiaa käyttää. Eli siis nano, ihan pieniä asioita voidaan käyttää hyväksi, jotta niin kuin viehättävä niin kuin vessan kulutus olisi. Eli se on tavallaan, luonto ei ole se, joka meitä pakenee, vaan me mennään yhä intensiivisemmin sen kanssa elämässä. Jotain hataroivia lopputulemia. Eikä niin kuin lopputulemista ensinnä se, että tässä kaikessa on koko ajan niin kuin jotain ylimääräistä. Siinä on paljon ylimääräistä. Ensimmäinen ylimääräinen asia nyt on se, että kaikesta mitä me tehdään, jää jätteitä. Sellainen ranskalainen filosofi kuin Michel Serres kirjoittaa, niin sillä on mun mielestä kiinnostava ajattelu, jota mä en lähde laajalti selittää jätteistä. Mutta se on tällainen asia, että tämä ei meitä erota mistään muista olennaista, että jää jätteitä. Että itse asiassa kaikki organiset eliöt jättää jätteitä. Ihminen on tässä suhteessa. Se on jopa tällaisia metaforia, että kuusi varjostaa alueensa ja sillä tavalla se pitää omansa. Itse asiassa Serres sanoi, että tämä on niin kaikille biologiselle, kaikille organiselle ominaista, että oma, se mikä on kaikkien ominta, synnytetään just jätteellä. Ja se kehittelee sitä sitten pitkältikin. Se ehkä tältä kannalta kiinnostaa tulemaan, että ihminen voisi olla ensimmäinen laji, jolla ei ole oma. Me voisi olla ensimmäinen, joka kykenee siihen, että me ymmärretään meidän oman niin kuin, haitallisuus. Se, että me ollaan kollektiivisesti, me ollaan otettu koko maapallo omaksi. Me on merkitty se. Siis se merkitsee se perusidea, että on salat kulho ja sitten sä sylkäset sinne, se on sitten sun salat. Siis se tällä logiikalla ihmiskunta on nyt sitten sylkenyt koko maapallo ja ottanut omaksi. Mutta me ollaan kuitenkin myös tietoisia tästä eleestä. Ja me voidaan niin kuin, suhtautua asian sillä, että me voidaan ruveta lainaamaan. Ymmärtää, että asiat on lainassa. Ne ei ole omaa, vaan ne on ehkä käytössä. Me voidaan ehkä ymmärtää, että me voidaan rakastaa asioita ilman, että ne on omaa, vaan että ne on lainassa. Että ne on käytössä. Ne on hetket. Ne ei ole niin täysin omana. Ja tämä voi olla olennaista sen kannalta, että tässä niin kuin kääntyy koko suhde kuluttamiseen joskus muut kuin tarpeellisuuden kysymys. Vaan se on nimenomaan ylimääräinen luksuksen kysymys. Se on sellaista luksusta, jossa lähdetään liikkeelle ajatuksesta, jossa luksus Että oikeastaan ollaan aina jo ylimäärässä, aina on jo liikaa, sen liian kanssa pitää tulla toimeen. Ja se toimeen tulemisen ainoa mahdollinen muoto ei välttämättä ole omistaminen. On, että se voi olla joku sellainen, missä ei jätetä omaa jälkeä, mitä sitten tarvitaan. Se on just kauan saada, se ei konkretisoida. Serres ei kuule kaikkia skaaleja, eikä puhu teknisestä kerrastosta eikä älykuvista. Ehkä tässä, jos mä ajattelen niin paljon sen, mistä niin pitäisi päästä eroon, niin yksi on niin se, että meidän pitäisi kuluttaa vain tarpeellisesti. Tämä unohtaa. Ei enää. Ei sitä voi. Se on huono tuo. Koska tarpeesta lähteminen vie aina jonnekin väärään paikkaan. Se ei ole se, mistä kuluttaminen koskaan ollut se tarpeellinen asia. Se on aina jo ylimäärä. Itse asiassa mä oon näin tätä viime aikoina, kun mä mietin tätä esitystä, että Jumala kun loi maailman, niin se kerskas. Siis, että siihen Jumala tarvitsee.
mun kestäisi. Ei ollut niin, että Jumala, niin kuin, että multa puuttuu, että on, niin kuin, ei ole maailmaa, vaan että valtava ylimäärä, kerska. Ja se on niin kuin, kvanttifysiikka ei myöskään sano sitä, että ensin puuttui maailma. Se ei lähde puutteesta, vaan lähdetään niin valtavasta ylimäärästä. Ja jotenkin, jos me ajattelemme, niin kuin, ajattelu lähtisi tästä päästä, niin todennäköisesti meidän ajattelun kulutuksestakin olisi toisenlaista. Tämä ei poista sitä, etteikö ongelmia. Siis se pointti ei ole se, että ne pitää paikantaa toisiaan. Eli tämä tarpeen on yksi asia, mistä mä ajattelin, että, niin kuin, että mitä pitää muistaa. Toinen on tämä mittakaava-asia. Ja sitten ehkä se kolmas olisi se, että mä sanon vielä tuossa tarpeen, että se on myös vapauden asia. Että nimenomaan se, että, ja tässä tullaan 60-luvulle, että me ollaan eri tavalla kuin mikään ihmiskunnan vaihe aikaisemmin niin tietoisia siitä, että meidän ei ehkä tarvitse kaikkea viljellä maata. Vaan jos me vaan jaettaisiin ruoat oikein, jaettaisiin lämpimät tilat oikein, niin ihmisillä olisi kotea ja ruokaa. Siis kysymys ei ole sitä, että meillä on tarpeeksi ruokaa, vaan sitä, että me jaetaan se. Että meillä on vapaus suhtautua tavaroihin ilman, että se on niin kuin niukkuuden suhteen. Meillä ainakin on, jos ei ole universaalista peliä, niin meillä ainakin on tämä vapaus. Mutta sitten ehkä viimeinen se, mikä mä haluan sanoa, että ja se liittyy siihen, mitä mä sanoin siitä, että me olemme aina tavaroiden kanssa. Se tarkoittaa myös sitä, että jos me halutaan välittää toisistamme, niin yksi erilainen keino kuin mitä me yleensä tavataan ajatella sitä, mutta tehokas ja hyvä on se, että jos me pidetään huolta näitä tavaroista ja siitä materiaalista maailmasta, minkä kanssa me ollaan yhdessä, sillä tavalla pidetään huolta toisistamme. Siihen mä lopetan. Kiitoksia hienoista puheenvuoroista, jotka voi pyytää teidät molemmat tuonne eteen, niin meillä on sellainen vajaa puoli tuntia aikaa nyt sitten keskustelulle ja kysymyksille ja kommenteille. No ihan miten haluat sinä asettua, että vaikka siinä jos tulokin tulee siihen aluistuun tänne. Ja toisistamme huolta pitäminen. Mitä sä sille niin tarkoitat? Mitä kaikkea? Mä kirjoittanut vuonna 1995, varmaan mun ensimmäinen julkaisu, mun nimi oli Rakastakaamme tavaraa. Ja siis mun sulkapallon kaveri on kerran, että mä oon tulossa tänne, että nauraa, että sä et kyllä mitään muuta ajattele. Ja siis että se ajatus on jotenkin semmoista olennainen, mutta mä en pääse sitä eroon, niin kuin pystyt tekemään sitä tarpeeksi yksinkertaisesti. Ajatus on joku sellainen, että nimenomaan niin, että koska me ei ole yhdessä, koskaan vaan ihmisiä. Niin se, jos me halutaan välittää siitä, välittää toisistamme ja välittää nimenomaan siitä yhdessä olemisesta. Siitä, että mitä se on, että me olemme yhdessä. Jos me halutaan siitä pitää huolta, niin suora tie sen hoitamiseen ei ole ainoastaan se, että mietitään, että mitä sä ajattelet, mitä mä ajattelen. Vaan että pidetään huolta siitä jaetustilasta, siitä erityisestä välityksestä, joka me milloinkin tuo yhteen. Ja jos meidän välitys on niin kuin joku instituutio, vaikka Helsingin yliopiston tutkijakoulu, niin pidetään siitä huolta. Tai se voi olla joku puutarha, mitä tehdään yhdessä, se voi olla jalkapallo. Mutta se on myös se, että se on se sähkö. Että me mietitään sitä sähköä, joka mahdollistaa nämä valot tänne. Ja mitä, että me otetaan vakavasti se, mikä mahdollistaa meidän erityiset yhdessä olemisen muodot. Ja sitä kautta pidetään, kun me otetaan se vakavasti ja huolehditaan siitä, niin huolehditaan myös sitä meidän keskinäisestä olemisesta yhteisöstä. Ja vähennetään kulutusta. Niin, ehkä. Mutta tämä ei kuluta toisella tavalla. Niin. Mä siitä kuluttamista tiedän, mutta huolenpidosta. Että se kääntyy enemmän huolenpidoksi kuin kuluttamisessa. Joo. Me pidetään huolta siitä, että ei tuuluta sähköä, niin tai jotain vastaavaa. Ei se liity sun ajatuskulttuun, ei. Kyllä, se siihen liittyy, mutta se liittyy myös siihenkin. Siihen liittyy, mutta että varmaan siihenkin, että pitää miettiä, mistä sitä sähköä saa. Mm. Siis, että ei ainoastaan sitä, että
Se vaikeus on se, että pitäisi ajatella samalla myös niin, että se että ajatella jotenkin niin, että ei ajattelisi niukkuudesta ensisijaisesti niukkuuden kautta. Vaan ajattelisi niin kuin, se, niin kuin näkisi maailman ensin runsaana ja samalla huolta pitää. Jotenkin näiden asioiden yhdistäminen on helppoa. Kaunista. Tässä on myös mahdollisuus, että haluatte kommentoida toistenne puheenvuoroja. Että... Siis tämä oli erittäin mielenkiintoista. Mä en nyt jää kiinni siihen mun ihanat naiset rannalla -romaaniin, mutta jos sä sitä, mitä sä just puhuit, niin voisiko Bellan ja Roosan tila olla se, mitä heidän välillä syntyy näiden tavaroiden, tai jos kuuntelee jotain levyä ja meikkaa tai jotain, syntyy jotain. Me pitää huolta toisista. Yes. Niin, yes. Kyllä. No niin, enkä ole kohtia. Sehän on sun ideaa. Ei, ei. Mä kuuntelin tarkistin. Joo, siellä. Joo, kiitos. Tämä on tosi mielenkiintoista kuulla. Mulla tuli tuossa muuta Fagerlundin esityksessä niin voimakas sellainen muistikuva tämmöisistä naisten ylläpitämistä blogeista. Okay. Erityisesti tämmöistä niin sisustus ja muoti. Käsityöt ja nyt se ruokablogeista. Siinä on jotenkin voimakkaasti se sellainen niin kuin sen tavaroiden ja niiden sisältöjen kautta yhdessä oloa siellä niin kuin sosiaalisessa mediassa. Ja mietin sitä, että siihen liittyy myös se, että se itse blogin pitäjä on tavallaan tuotteistettu. Se on niin kuin sisällössä voimakas tuotteisuus, mutta siellä on usein takana, tai ainakin näyttää olevan, joku todellinen henkilö tai perhe, jopa että siellä esitellään lapsia ja muuta. Ja mä mietin, että onko tämä niin kuin laadullisesti jotenkin erilaista vai onko se vaan määrällisesti erilaista kuin esimerkiksi 60-luvulta. Ja sitten mun tuli toinen kysymys, joka taas liittyy tähän samaan maailmaan, mutta tähän Turokimon ajatukseen siitä, niin kuin, mitä sä luette nyt neljä sellaista, mitä se nyt oli? Uusi tavarasuhde. Et usein esimerkiksi nämä sisustusblogit mun mielestä niin kuin feikkaa semmoista uutta tavarasuhdetta, joka vastaisi tätä. Mutta mä en tiedä, onko se todellista. Et siellä on niin kuin hyvin semmoista kierrätyshenkistä paljon. Ja se niin kuin tavarat tehdään niin kuin semmoiseksi teko-ainutlaatuisiksi. Et ne on jostain tietystä paikasta peräisin. Ja niistä kerrotaan, että mistä ne on tullut. Jos mä aloitan, niin voisi ajatella näin. Toinen juttu, mitä mä tulin heti ajatelleeksi, niin siis on se, että jos ajatellaan blogeja ja blogin pitäjiä, niin sehän on niin kuin tavallaan myöskin niin kuin sitä, miten tuotteistetaan itseään siinä. Eli mitä sä just sanoit, että tavallaan sä oot jo persoona, eli ei tarvitse olla edes oma itsesi, vaan sä oot joku toinen henkilö tai joku yhteisö ja sitten sulla on joku ääni. Sitä, mitä musta tuntuu, että niinku se eroavaisuus, jos nyt mä tartun kiinni Bella ja Roosassa ja 60-luvussa, on se, että Bella ja Roosa ei ole, siis jos sä oot blogisti, vaikka virtuaalisessa maailmassa, sä oot koko ajan on the stage. Siis sä oot koko ajan jossain, mikä on se, että on on the stage? Elikkä sä oot näyttämällä. Elikkä sun suhde itseesi on jollain tavalla erilainen. Elikkä sä oot koko ajan, jos mä mietin Bella ja Roosa ja sitä ihannetilaa, mistä esimerkiksi voidaan puhua, että silloin kun Bella ja Roosa menee hyvin yhdessä, en aina mene sillä tavalla, niin tavallaan siinä on se, että mennään itsemme ulkopuolelle siinä. Ymmärrätkö, mitä tarkoittaa? Elikkä mulla ei ole mitään mielipiteitä tästä, mikä olisi parempi juttu, mutta musta tuntuu, että se, että ollaan koko ajan näyttämällä, niin se oikeastaan ei ole Roosa ja Bellan tema problematiikka ollenkaan. Päinvastoin se, että miten päästään sinne. Niin, miksi ne ei ole sultakaan vaikeutta päästä. Mitä? Nythän ei ole sultakaan vaikeutta päästä. Siis, että kuka tahansa voi kuka tahansa, voi luoda itsestään. Se muuttaa jonain. Tai tää nyt vaan, mä istun sosiaalitavaraisuudella. En uskalla sanoa. Mutta mun mielestä kyllähän se muuttaa. Sanoit, että sä feikkaat jotain sisustamista. Mä vihaan sisustamista.
jatketaan. Eli sä myöskin tavallaan, niin kuin tavallaan se, ei ole mitään aitoa, tai ei välttämättä ole mitään aitoutta. Sä voit feikata sun suhdetta. Tavallaan se on se käsitys siitä, mikä on hyvä suhde johonkin. Tai haluat matkia jotain tapaa olla suhteessa tavaroihin. Saanko mä lisätä tähän vielä, mutta tästä tippu ajatus, että mä oon sattuneesta syystä joutunut katsomaan tämmöisiä asuntojen myynti-ilmoituksia. Niin siellähän näkyy myös semmoisia aivan käsittämättä stailattuja, jotka on niin ilmeisesti jonkun koteja, mutta jotka ei näytä yhtään siltä, jotka niin kans ilmeisesti jotenkin esittää jotain uutta tavarasuunnitetta. Kyllä sitä roinaa ei ole. Mä haluan päätä siihen kysymykseen, mutta toivon olennaista siis asuntomessujen juttu. Että miksi ei niin siellä kenenkään koteja, vaan että ne ei tursua. Siis sellaiset, siellä on oikeastaan pari asiaa. Yksi on, että ne on niin tyylillisesti yhden ajan yhdenmukaisia. Kenenkään koti ei tyylistä, koska kaikki kuitenkin perii jotain. Mä en olisi, jos tulipalossa menee kaikkia pitää niin rynnätä Ikeaa, niin sitten tulee, mutta sitten ei se tuntua. Siis että on, niin kuin, on monikerroksisuus. Mutta sitten toinen on, että niin kuin kaikille jää rättejä ja niin kuin tiskejä ja muuta. Siis sellainen kuva just kodista, jossa olisi paljon tilaa, niin se ei vastaa ihmistä, että missä ihmiset elää. Siis että jotenkin mä luulen, että jos olisi hyvin myydä, todennäköisesti myös niin, että sinne pitäisi niinku just strategisiin kohtiin jättää jotain lattialle ja tuoda niinku villakoiria ja muuta. Siis sellainen, että tulisi sellainen kotoinen olo, että niinku oikeasti olisi elävä. Mutta palaisin kierrättämisestä on. Siis että niinku jännittävä asia siinä, kun kierrättäminen on yleistynyt, niin se on, ja meillä on nyt yhä paremmin saadaan asiat kierrätettyä, niin se on tietyllä tavalla sellainen niinku, se on yhä kiihtyvä muodin sykli, niin se antaa sen mahdollisuuden affirmoida sitä. Siis, mitä me tarkoitan? On, että oikeastaan se muodin idea on kierrätys. Se, että siis nykymuoti on sitä, että nopeasti kaikki vanhenee. Ja sitten se pannaan niin jonnekin pois. Ja se on kuuluisa 1800-luvun dandy, Bob Rimmel, niminen, silloin tällainen se kysyttiin, että tuli vastaan, että mistä sä oot saanut taas noin hienon hatun, ja sanoi, että mä en osta niitä, vaan mä säilytän. Ja se on tavallaan, että muut vaihtuu niin nopeasti, jos säilyttäisi kaikki tavaransa ja pysyisi saman kokoisena, niin sit voisi niin kuin itse asiassa olla muodikas yhä uudestaan. Mutta se peruspointti on se, että niin kierrättäminen kuin muoti, niissä jotain sellaista, että niissä ei hyväksytä asioiden ajallista niin kuin viipymistä asioiden kanssa ajassa. Ja nimenomaan huolenpitoa. Ja voisi ajatella, että sillä tavalla, niin kuin tämä on provosoiva, mutta mä jotenkin ajattelin, että itse asiassa mun puheenvuoro oli kierrätystä vastaan. Se on niin kuin antikierrätys. Miksi? Koska kierrättävä suhde kuluttamiseen on sellainen suhde, jossa oikeastaan ei erityisesti rakastuta yksittäisiin esineisiin, ei niihin erityisiin suhteisiin, joilla me ollaan niin kuin asioiden kanssa. Ja oikeasti mä kierrätyksen vastaan, koska on välttämätön ja niukkaa. Mutta tuntuu siltä, että jos me halutaan niin kuin ajatella kunnolla ja radikaalisti parempi suhde siihen maailmaan, jossa me eletään, niin sitä ei lähdetä ajattelemaan. Kierrätys. Vielä yksi asia kierrätyksestä. Se on insinööriajatus on se, että jäte on aina hyöty. Ja ylipäänsä niin kuin yhden ihmisen jäte on aina toisen hyöty. Tämän takia roskistyykkäisyys on kielletty, koska se on niin kuin, tavallaan se roskat on muuttunut jätefirman omaisuudeksi. Ja tavallaan sinne saa siitä niin kuin jotain omaa hyötyä. Mutta jos me hyväksyttäisiin paremmin asioiden, niin kuin ei ainoastaan se, että me pidetään huolta niistä ja rakastetaan niitä tavallaan, niin me annettaisiin niitä myös kuolla. Kuolisi. Meidän rakkaat tavarat myös saa kuolla. Ei niin, että siellä ihmiset, tietysti olisi kiva, että voitaisiin kierrättää ihmisiä. Turokimo kuolee ja pannaan sen kierrätykseen, siellä se on hyvä käyttö. Mutta tavallaan sen ymmärtäminen, että elämä ei toimi niin, että kaikki ei voi kiertää, vaan taas että myös kuolee. Ja me osattaisiin niin surra tavaroita ja sitä, että menetetään ne. Mä luulen, että meidän suhde niin kuin, tavaroihin se ei ole. Siis kaikki ei vaan voisi kierrättää. Se, mä luulen, että se on radikaali. Mä mietin vaan sitä, että tai tuo mielenkiintoinen ajatus, että mä ostan joskus vaatteita niin kuin vai kirkkopoin. Sitten mä koskaan käytän niitä. Teillä on sama. On joskus tapahtunut. Tässä on jokin. Se tuli kyllä rajattu, että tätä niin kuin maitopurkkien suhteen esimerkiksi. Että siis kuinka paljon voi yksittäistä maitopurkkia rakastaa.
siis kyllä niin kuin tässä on jotain houkuttelevaa, mutta ajatus, mutta se ei voi ihan loppuun. Joo, edessä oli kysymys. Joo, joo tota, kiitos hurmaavista esityksistä. Tota, niin, ihan kommenttina, varsinainen kysymys on Monikalle, mutta kommenttina tuohon, että tavallaan luonto postaa takaisin, mainitsit ne talatit. Niin, ja niistä on ollut paljon juttua, että mehän tekee ihmiset lopulta varmaan hedelmät, että miksi. Eli sillä tavalla tavallaan se on luonnon kommentti ylikulutukseen ja tuplaamiseen, että se tavallaan niin iskee takaisin sitten tuota kautta. Ja sitten tuosta, mitä sä sanoit esineiden rakastamisesta, varmaan tunnetkin Antti Myllerin esseistiikkaa, koska hän niin paljon on kirjoittanut tästä näin, että samanlaisilla äänenpainoilla. Mutta sitten Monikalle esittämäni kysymys liittyy kieleen oikeastaan. Eli että kun sä kuvaat esinemaailmaa sillä tavalla ja käytät sitä paljon niin semmoista merkkejä, symboleja, monroita ja näitä esineitä romaneissa. Ja sitten sun suhde kieleen, tai miten sä käytät kieltä kirjoissa, mä oon lukenut siis suomennoksina vain, no, mutta tuota, on kuitenkin semmoinen, että se ei missään nimessä ole niin kuin läpinäkyvä se kieli, vaan se niin kuin esimerkiksi no, joku amerikkalainen tyttö, joka on yksi mun leppareista, niin sehän on semmoista kierteistä, kyllä, toisteista, pyörryttävää ja eri tavoin niin päälle tulevaa ja niin kuin hypnotisoivaa se kieli, niin ajatteliko sä sitä, niin kuin, sitä kieltä, esineen, tavaran, materiaalisuuden tai tällaisten kautta, kun sä kirjoitat tai kun olet kirjoittanut, että millä tavalla sä, niin kun, onko se muovattavaa jollain tavalla ja miten sä sitä niin kun, käsitteellistät? Joo, joo, ymmärrän, mitä tarkoitat. Joo. Tai mun yksi lempikirjailijoistani on William Faulkner. Oletko sä lukenut? Jonkin verran. Joo, no siinä on aika paljon, tai niin kuin se, että mulla on tärkein, no jaa, mutta aloitetaan tällä tavalla, että tota, mä oon miettinyt sitä, että niistä kielistä, mistä kieli syntyy ja kun kirjoittaa. Ja mä oon itse tullut siihen tulokseen, tai tämä koskee omaa kirjoittamista, niin se, että mun kirjoittaminen tai mun kirjallisuus, mitä mä teen, ei synny sanoista. Eli se, mitä, mihin mennään ja mistä kaikki alkaa, on se sanaton tila, ja näitä on olemassa. Usein tunnetiloja surussa, jos niin kun, tarvitsee olla kirjailija, kun tavallaan niin kun tunnistaa tämän tuttuun, että ei ole kieltä. Silloin rupeaa rituaaliset kielet merkitsemään aika paljon. Esimerkiksi virret. Esimerkiksi se, että kun joku lukee, mä olen uskovainen. Miksi mä sanon näin? Mä olen uskovainen, mutta se ei se olisi pääasia. Se sisältä, vaan se niin kun, tavallaan niin kun se rytmi, mikä on tuon, sävy, niin se vie mut siihen päin. Ja musta tuntuu, että niin kun surut on erittäin mielenkiintoinen, koska jos on surutilassa, niin kun joku sanoo sulle, että tota, otan osaa, niin mä melkein tunnen sen osan hyvin fiilisenä. Ja musiikki vie meidät tällaiseen sanattomiin tiloihin. Jostain sitten mä aloitan, sit mä teen jotain. Koska mitä mä yritän selittää, on se, että kieli syntyy kirjoittaessa. Eli sitä kirjoitetaan sitten tarinaa tai mikä se on, mennään siihen tavallaan maailmana. Ja katsotaan sitten, mulla on joku tarina päässä sillä tavalla. Mutta kirjoittaessa niin kuin syntyy se kieli. Eli tämä ei ole erotettavissa tietenkään siitä, mistä kerrotaan. Mutta tämä on hyvin mielenkiintoinen prosessi, koska mä saan usein kysymyksiä just kielestä. Oikeastaan mä en mieti lauseita ollenkaan. En mieti ollenkaan niin kuin syntaksia tai tämmöistä, koska se on, mutta kun sä oot ollut siinä maailmassa, niin kuin itse niin kuin kirjoittaminen tai niin kuin se luominen on sitä, että sä kirjoitat kunnes se kieli rupeaa valumaan ihmistä. Joo, monille näin. Tämä on korjauksesta valumaan. Paljon. Mä tiedän, että siinä niin, että sitten kun se valuu hyväksi, tai niin kuin jotenkin aivan hyväksi, että se sitten... Hyvä, se on just kun se, niin kuin otetaan pois kaikki se, niin kuin, mikä on olevinen hyvä
tai huonoa kirjallisuutta. Et se on tavallaan niin kuin se, että saavutetaan joku tilanne, niin miten tässä on authentic jollain tavalla, autenttista. Se on tunne. Mulla oli hyvä esimerkki, kun mä kirjoitin Diivaa. Se kirja oli hyvin intensiivinen kirjoitusprosessi. 2 vuotta, 1,5 vuotta, mutta se oli yötä päivää melkein kirjoittamista. Mulla oli jo sisällä 1 käsikirjoitus. Mä otin sen takaisin, koska mä olisin, että tässä on jokin juttu. Ei nyt ole oikea, tai ei ole. Tämä on aina tunnetta. Ja tämä kirja kertoo tämmöisestä tytöstä, joka on maailman kaunein. Ja hän on maailman älykkäin. Hän rakastaa miehiä ja naisia, hän rakastaa ruokaa, hän rakastaa myös vallankumousta, joka on just tulossa. Tämä on 70-lukua. Tämä kaikki on semmoisessa helsinkiläisessä tai jossain lähiössä. Ja mä haluaisin, ja tämä diiva puhuu, hän sanoo minä. Tämä on hänen äänensä lopukirja. Tämä on 500 sivua suunnilleen. Ja itse niin kuin tarina on tämmöinen tyttökirja. Mä otin mallin tyttökirjasta. Eli mitä tapahtuu tämmöisessä tavallisessa nuorisokirjassa tyttöstä. Eli Suomen ongelmia on äidin isän kanssa. Ensimmäinen rakastuminen. Sitten on ystävä tää. Sitten sun koira. Tulee koira. Koira kuolee. Tarina loppuu. Se on näin helppo, mutta siihen mä käytin, koska mä halusin kirjoittaa tämmöisen, tai yritin kirjoittaa tämmöisen, tää kuulostaa juhlalliselta, mutta vastineen, tai tää niin kuin oma versio Holden Caulfieldista, eli Siepparin Ruiz Pellon Sandlerin kirjan. Sä tiedätte tämän, eli koska mä mietin, se on yksi mun mielikirjastani, se yksinkertainen ajatus siinä, että kaikki menee Holdenille päin metsää. Mutta miksi meillä on se tunne kirjan lopussa, että Holden kumminkin on se, joka on voittanut tämän pakkamukko-pelin kotiin. Tai yleensä sanottuna. Se tulee sanottuna, että se on se, että Holdenilla on oma kielensä. Ja se ei ole tämä mikään kieliopillinen juttu, vaan oma kieli on se, että sä otat sen tilan, sä otat sen, sun kieli on sun paikka maailmassa. Eli se ajatus Diivan kanssa oli, että mä yritän tehdä tämän saman tytön kanssa. Kukaan ei, siis Holdenissahan on, tai niin kuin Siepparissahan on kysymys myöskin niin kuin tämmöisestä sukupolvien välisestä, niin kuin tavallaan kun, se on niin kuin tavallaan kun Tudenin perintö jo siirtyvät isästä pojalle. Eli sitten tapahtuu tämmöinen storming siinä. Ja silloin syntyy jonkinlainen muutos. Ja mä ajattelin, että voiko tytöllä olla tämmöinen metaforinen niin asema kulttuurissa. Eli kun Diivan miettii jollain tavalla filosofia on myös omaa. En mä tiedä. No niin, sillä tavalla. Mut sit kun, ja niin kun, eli silloin niin kun hänen kielensä on A ja O. Ja mähän tajusin, tai mä tiesin, että ei tämä kieli, Diivan kieli synny siitä, että mä ajattelen sen esille. Eli mä kirjoitan ihan uudestaan näitä niin kun juttuja. Ja Diiva myöskin niin kun siis kirjan alatsakke on Enupets egna alfabet. Eli kasvutarinan oma aakkosto. Mikä se on? Aakkosto. Joo. Eli se on Diiva kiksi omia sanoja. Diiva myöskin ottaa sen vapauden määritellä olemassa olevat asiat, jutut omalla tavallaan. Kirjassa on aika paljon määritelmiä. Ja myöskin hän keksii oman
omat lauseensa, eli oman syntaksensa. Ja tämä oli tosi hauskaa, koska nämä lauseet on 10 riivin mittaisia joskus. Mutta tämä oli hirveän vaikeaa niin saavuttaa, koska kirjoitin. Sitten yhtäkkiä niin kuin, tämä tapahtui noin 2 kuukautta ennen kuin romaanista on tulossa valmis, niin se rupesi valvomaan itsestäni. Ja sitten mulla oli aika hyvä, mulla oli hyvä lukija kustantamassa. Ja kun me puhuttiin sitten puhelimessa, niin hänen myöskin se, niin kun tuli tämä diivakieli. Eli yksi kesä oltiin molemmat hulluja, koska puhuttiin tämmöistä diivasyntaksia. No niin, tämmöistä siinä on. Mut eli se ajatus on siinä, että kieli synnyttää tämän ihmisen. Niin kun, sitten vasta diiva oli olemassa. Itse asiassa mä voisin kysyä, tämä liittyy Turokimaan, mutta se nousi tästä ja sitten meillä on varmaan vielä aikaa ehkä yhdelle kysymykselle. Mutta kysymys vallasta. Ja mä mietin tätä, että tämä jotenkin tämä sun käsitys tästä yhdessä olemisesta ja tämä ajatus tästä care, tämmöisestä huolenpidosta, ja tästä on hirveän kaunis ajatus. Ja näin, mutta miten sä näet sosiologina, että tavarat asettuu aina siinä monenlaisia niin kuin valtasuhteita, että mun on vaikea ajatella sellaista yhdessä olemista, mihin tämä valta ei liity mitään tavalla. Se on musta muutakin kuin kysymys asemasta tai omistamisesta. Mä ajattelin, että miten sä näet sen? Tämä on tietysti iso kysymys, mutta jotenkin olennainen kysymys ehkä kuitenkin. Mä ajattelen enemmän ulos sulkemista. Okei. Okay. Ulos sulkemista, kuinka on ulos sulkemisen asteita. Mä ajattelen ihmisen valtaalla maailmassa, mä ajattelen koiria, kissoja ja kanoja. Mä ajattelen, että millä tavalla se, että miten me ollaan nykyään olemassa. Siis Suomessa on 1 000 000 kotikissaa ja koiraa. Siis jos meitä on 5 000 000, se meitä on tavallaan se, että jos puhutaan siitä, mitä me ollaan, niin me ollaan niin kuin tietynlaiset koirat ja kissat, kun sopii. Mutta pitää myös ajatella sitä, että miten me ollaan, niin me ollaan myös turbobroilereiden kanssa. Ja sitten, onko ne nyt sitten mukana tässä vai ei? Mitä me tavallaan, että millä tavalla niin turbobroileri on niin kuin jotenkin tämän meidän yhdessä olemisen juttu? Se on tosi keskeinen, koska me siis niin kuin vedetään valtavia määriä turbobroileria. Silloin sen broilerin oleminen on niin kuin jotenkin, että me voidaan olla yhdessä meidän broilereiden ansiosta ja kasvaa ja jalkapalloilijat niin kuin saa ihan potkun. Mutta siis samalla on joku sellainen niin kuin ulossulkemisen juttu siinä. Ja joka on, niin kuin, se on äärettömän väkivaltainen. Ja se on niin kuin hankala. Ja mä ajattelin tällaisten asioiden ja tällaisten ketjujen kautta enemmän niin kuin sitä, että miten me suljetaan ulos, minkälaista. Mä en ajattelin niin vallan, kun mä ajattelin enemmän väkivallan ulos sulkemisen kautta. Ja sitten kuitenkin niin, että se ei ole joko tai, vaan että se on asteella. Mutta mä en tarpeessa. Mutta sen mä otan sanoa, että ennemminkin näin. Sehän liittyy myös valtakäsitteeseen, mutta ehkä mennä siihen, siis, että minkälainen on valtakäsitteeseen. Siitä voisi. Anteeksi, jalkapalloilijakin pärjää härkäpavuilla. Niin. Nyt haluaako joku vielä kysyä? Joo, voisin sen verran kysyä vielä, kun tässä oli puhe tästä, että tavarat ei ole koskaan pelkästään tarpeellisia tai hyödyllisiä. Siinä tulee mieleen itsellä kaikenlaista, mutta sinä olet miettinyt paljon enemmän sitä asiaa, että minkälaisia muita kuin tarpeellisuutta näkökohtia siinä on. Että tietysti osa on niin statusta ja osa on, että joku on kiintynyt tavaraan, ei pysty hävittämään niitä näin. Mutta itse asiassa kun mä sanoin sen, mä ajattelin sen aika yksinkertaisesti. Mutta toi kysymys avaa sen, että se pitäisi ajatella mutkikkaa. Mutta mä ajattelin sen oikeastaan, en vaan sellaisen statuksena, vaan sellaisen niin kuin, se on kielen kaltainen asia. Siis sellainen, että just yhteenliittymisen me ymmärretään toisiamme niin kuin siinä tutussa tavaramiljössä. Jos nyt mut heitettäisiin niin Bellan ja Rossan kanssa, niin mä olen aika pihalla todennäköisesti kuitenkin siellä siis kesäparadiisissa. Onneksi siinä olisi paljon metsää ja sitä rantaa, mutta siis, että ei ilman muuta, ei missään nimessä vaan statusta ja sellaista vertailla, vaan niin kuin kotona olemista, joka ei ole kuitenkaan niin kuin kommunikatiivista kieltä. Siis sellaisessa mielessä, jos meillä on niin sanoja just, jotka kommunikoivat, vaan sitä, että ne tekniikat, joiden kanssa me ollaan, niin ne opettaa meidän kädet. Että minkälaisia käsiä meillä on, niin meillä on sellaiset kädet, jotka osaa kvertyä ja osaa kymiä.
Että mikä, miten me elehditään, miten me opitaan liikkumaan, niin se, se riittyy siitä, että onko minulla korvakengät vai ei. Siis mulla ei ole traumassa vähän, mutta että siis, että jotenkin se, että miten me ollaan maailmassa, miltä me näytetään maailmassa toisillemme, mikä on meille kaltaista, tuttua, turvallista ja mikä on vierasta. Ja se kaikki jotain sellaista liittyy nauloihin ja lentokoneisiin. Siinä on skaalat on valtavat, mutta se on, niin kuin, että se on paljon enemmän kuin vain hyötyä. Ja paljon enemmän kuin vain siis niin kuin helppo ja vähän tylsä sosiologia aina sanoo sinulle, että se on niin kuin statusta ja vertailusta. Mutta se on niin paljon enemmän, se on niin paljon rikkaampaa kuin se. Mutta siis ei niin, näin ajatellut, kysymys on hyvä, koska siis tätä olisi ajatellut loputtomasti. Kirjailija kirjoittaa sen paljon tehokkaammin kuin sosiologi ikinä pystyisi tekemään sen traktaattia. Olisiko tähän hyvä lopettaa nauloihin ja lentokoneisiin? Skaalaan vain. Kiitoksia tosi paljon.